Tervetuloa jälkilöylyille. Tässä videossa olisi aiheena käydä tämänhetkistä korisliigan tilaa ja voin sanoa, että se on tosi huono. Kesällä tuli ilmi, että viimeiset 3 Suomen mestaria olisi rahaongelmissa. Nämä joukkueet olivat Helsinki Seagulls ja BC Nokia, joista toinen joutui luopumaan liigapaikastaan ja meni pelaamaan miesten ensimmäisen B-divisioonaa menettäen kaiken, tämä ollen BC Nokia. Toinen sai viime tippaan uuden omistajan, jonka tavoitteena on nostaa Seagulls rahaongelmista. Tämän hetken korisliiga on huono, joukkueet jäävät tappiolle ja pelejä on liian vähän huomioiden sen, että mikään joukkue ei pelaa europelejä. Kaiken tämän lisäksi korisliigan ehkä isoin yhteistyökumppani Veikkaus lähti pois jättäen 50 000 euroa menetyksen. Onneksi Koripalloliitto on saanut uusia yhteistyökumppaneita, mutta mielestäni pääfokuksen pitäisi olla siinä, että saadaan joukkueet ja itse liigan pyörittäminen edes vähän voitolle. Jenkeistä ei ole pulaa, se on varma. Tällä hetkellä liigassa on monta hyvää jenkkiä, muun muassa Katajan Marshall Jermaine ja Kimbrough Jared. Katajan kuitenkin piti purkaa 2 toisen jenkin sopimus, jotta selviäisi, ja isoin menetys viime kaudelta Keyshawn Curry, jonka poissaolo on näyttävä Katajan 1-5 kauden aloituksesta sijoittuen viimeiseksi sarjataulukossa. Toinen hyvä jenkki, joka on ollut pitkäjänteisesti liigassa, on Seagullsien Ruju Rene. Pyrinnöllä on myös muutama hyvä jenkkivahvistus: Billups Jared, Warner Caleb ja Freeman Ahren, joista ainakin Freeman on suora viittaus Pyrinnön alkukauden onnistumisiin. No, se siitä. Vilkaistaan vielä nopeasti sarjataulukko ja videon tekoaika on siis 31. lokakuuta perjantai ja tänään pelataan 5 ottelua illalla. Pyrintö matkustaa Helsinkiin Seagullsia vastaan, Lahti Lapualle, Vilpas Kouvolaan, Kauhajoki Kotkaan ja Honka Uuteenkaupunkiin. Itse veikkaan, että voitot vie Pyrintö Lahti. Vilpas jatkaa kuumaa aloitusta ja etenee 6-0 asemaan ja Kotka voittaa Hongan. Teen vielä toisen videon viikonlopun päätteeksi, että miten kävi ja kuinka kaukana olin. Tilatkaa, tykätkää ja kommentoikaa mitä asiaa itse olitte. Nähdään viikonlopun taistojen ja tuomioiden jälkeen taas jälkilöylyillä.